Vahtimestari, sanokaa bää. Mitä? Sanokaa bää. Bää. Niin kannatkaa siinä ympyrä ja sanokaa, että bää. Bää, bää, bää. Ihan hullu. Koirahan taisi olla meikun bravuuri hetkinen. Huh. Vielä taittuu, vielä taittuu. Mikähän pirun eläintarha täällä on? Kas päivää, herra Aro. Mitenkäs sanoo kissa? Mitä peliä tämä on? Kissa ei sanoo muuten, että miau! Jos sitä vahtimista ne valut olemaan lampaalla ja koirana ja lennon kohtelijana. Tuloset henkää, vain aatokseni taas henkää.